kertoisitko vähän tästä ideasta, että mitä teidän valikoimaan kuuluu ja miten te olette päätyneet tämmöiseen valikoimaan? Joo, asiakkaita kuuntelemaan. Selkeästi on niinku puute sellaisista tuotteista, mitä tietty osa ihmisistä etsii. Eli puhutaan lähituotettua, puhutaan puhdasta, nurmiruokittua ja eri osia, mitä ei marketista saa. Sitten päätetään, mitä leikataan ja mitä otetaan talteen. Ruhojen mukana kulkee elinletkat, eli kaikki ihan kurkkutorvesta keuhkoihin, sydän, maksa, munuaiset, sisäelinrasvat. Se on helppoa, kun on se koko ruho ja ne koskemattomat elimet, niin sieltä pystytään valitsemaan ja hyödyntämään niitä kaikkia, mitä halutaan. Ja idea on se, että meiltä ei mene mitään muuta roskiin kuin keitetyt luut sen jälkeen, kun niistä on jo tehty liemi.